Tervetuloa uuden videopariin. Mä oon menossa tässä töihin päin, mutta mä ajattelin, että voitais nyt tässä tallin kautta käydä vähän vilkaisee, että miten toi chaseri on edistynyt. Mä en nyt tarkalleen muista, että mihin jäätiin viime videolla, mutta kurkataan. Eli auto olisi nyt kokonaan yli teipattu, konepelti on vedetty, etupuskuri on vedetty, sinne tuli tosiaan kusikalvoa sumuvaloihin, mun mielestä sopii tosi hyvin vihreä väri kanssa, Breviksessä oli kans silloin keltaiset valot niin kuin alkuperäisenä, niin se oli vaan mun mielestä hieno. Vedin tähän sitten kans. Sen näköinen on täältä edestä, ajovalot mulla seuraavana työn alla. Siinä on se ilmanottoauku tekeminen ja sitten valot pitää siistiä ja vetää mietokalvo päälle, niin rupeaa näyttää hyvältä. Ja siinä nyt hahmottelin tätä korkeutta. Tää tulee olemaan varmaan nyt tän kesän ajokorkeus. Ja vasen etunurkka vielä säätää. Mut on siinä kaikkea pientä vielä. Käytännössä yliteippauksen osalta done. Tänne listat laittaa vielä paikolle. Ne mulla on teipattu. Noi röökirännit laittaa kiinni. Ja pikku juttuja enää. Kyllä se siitä rupeaa näyttää aika hyvältä. Itse on tosi tyytyväinen, että miltä tää nyt näyttää ja en malta millään odottaa, että saa sen tuonne pihalle ja mahdollisesti noi liverikylkeä, mitkä tähän olisi mahdollisesti tulossa. Niitä ei ole vielä suunniteltu valmiiksi, mutta tällä viikolla ehkä pitäisi saada jonkinnäköiset luonnokset ja ACS ja sitten toivon mukaan ne olisi sitten kyljessä kiinni. Et jäädään innolla oottelemaan, että minkä näköinen tästä sitten loppujen lopuksi tulee. Kalvot tuli tosiaan täältä ikkunoista otettu pois ja sinne olisi varmaan tosi mieto kalvo ajatuksena laittaa. Ja ne oli aika tummat tuossa aikaisemmin. Tässä olisikin nyt tää kuukausi aikaa, mitä nyt on 7. päivä maaliskuuta, niin nämä lumet pitäisi saada pois tästä. Joko sulamalla tai sit mun pitää rupea kaivaa, koska se auto pitää saada sitten ulos tässä tän kuun lopussa, kun se pitää sinne ACS:ään viedä. Viime vuonna kun kausi lopetettiin, niin ei tullut mainittua, että toi chaseri meni tonne tallipuolelle hinauksella, eli Inka kävi hinaamassa tosta Mäntsälän risteyksestä, kytkinpalo taas kiinni. Toki vuoden aikakin oli semmonen, että ei olisi käytännössä enää ajoja ollut. Mut kytkipaketti pitäisi sinne vaihtaa, mun pitää nyt etsiä, että mikä olisi niinku hyvä setti, mitä suositellaan. Ja en usko, että tämän kuun aikana sitä vielä ehtii sinne vaihtamaan, mut se jää nähtäväksi. Se on tosiaan 3. kertaa nyt palannut kiinni tarkastusluukusta, mä sain sen avattua, eli kammettua sen auki sieltä. Ja sain nyt vaihteet silmään. Toki pitää helvetimoista ääntä alkuun, mutta siitä kun se tasaantuu taas, niin se ääni häviää. Mutta ei jaksa silti ton kanssa niinku ajella. Mutta mennään tuonne töihin päin ja ihmetellään siellä lisää ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Tänne duunipaikalle saavuttu ja on ollut viime aikoina nyt niinku oikeasti todella kiirettä ja nyt on ollut vähän viivästystä näissä videoissa kans. Mutta toivottavasti ymmärrätte. Tää helmikuu oli tosi kiireistä aikaa, mulla meni 17 autoa tuosta kaupaksi plus sitten kaikki noin muut vaihtoautot, mitkä on eteenpäin laittanut. On ollut tosi paljon pyöriteltävää, mutta toisaalta on ihan positiivista, että autoja on mennyt ja nyt on varastomäärä taas tippunut aika paljon, niin tarvitsisi vähän lisää autoa. Et jos sulla on JDM-auto ja oot auton myyntiä vaille, niin otahan yhteyttä, katsotaan jos saatais välitysmyyntikuviot autolle aikaiseksi. Mulla on tällä hetkellä tilaa ja uskon, että pystyn tarjoamaan autolle mahdollisimman hyvää huolenpitoa. Näiden parissa nyt täällä jatkellaan. Tosiaan taustat huomaatte, on saanut vähän väriä tänne. Maalattiin alaosa tuosta grafiitiharmaalla ja ylhäällä vedettiin tommonen musta raita. Käytännössä erottaa sitten ton valkoisen tuosta kivasti. Mut joo, tosta maalattiin. Tää koppi maalattiin, vielä olisi noi seinät tehtävänä, saatais tänne alakertaan tämmönen tumma fiilis ja olisi mageet saada tänne kans jotain heksagonivaloa sitten jotenkin. Ainakin tonne autojen yläpuolelle pienet rinkulat olisi ajatuksena ja sitten ehkä tänne jotenkin kans. Katsotaan sitten kun lähdetään siltä osin toteuttaa. Omasta mielestä siitä tuli aika hyvä. Välitysmyyntiin tuli sitten tämmönen turbomanuaali Mark 2 Tourer V pre-facelifti ja on tää kyllä magee laitos kaikki puoli. Toki aina pientä tekemistä näissäkin on, mutta erittäin hyvä aihe sitten seuraavalle. Vaihossa tuli tommonen Honda Elysion Prestige. Tää on 3,5 litrasella nelivedolla ja mitä siinä on 280 heppaa alustasarjaa vannetta. Talvirenkaat vanteet löytyy, tosi magee yksilö.
Ja tota, 7 paikkanenhan tää on ja tää valmistellaan myyntiin. Inka kävi se eilen pesemässä, mä tänään kuvaan sen ja laitan netin puolelle sitten tietojen, kuvien ja videon kerran. Tosiaan vaihdossa tuli yksi GTI-golfi, se menee tuosta muuta eteenpäin, laitoi siitä just laskuun ja soppari eteenpäin, saa sen hoidettu pois alta. Seuraavaksi koittaa hoitaa noita viestihommia ajan tasalle, että saa ne hoidettua ja ei paina tuolla päässä sitten mieltä, että ne on hoitamatta. Ja sit mä kuvaan toi Elysion ja tosta ja rupeen sitä hoitaa tuon nettiin asti. Semmosta kaikkea pientä tässä. Tuossa nyt onkin purettu vähän listaa, mitä kaikkea tuossa tehtävänä, ja mä tilasin tänään tänne työpaikalle toisen nosturin, eli samanlaisen matalan nostimen. Mä aluksi ajattelin, että korkeampi olisi kivempi, mutta ne on aika lailla niinku paineilmalukollisia ja mä en halua mitään paineilmaa vetää, niin otin tommosen, niin ajaa asian. Koska jos mulla on joku isompi projekti tässä, että pitää autoa niinku tehdä. Esimerkiksi mulla on tossa yksi auto, minkä myin ja vaihelaatikko siitä lakkas nyt skulaamasta, niin tota, otin laatikon irti ja mulla siinä niinku menee aikaa, eli käytännössä jos on projekti kesken ja mun pitäisi vaikka myyntiauto kuvata, tarkastaa, niin mulla on sitten mahdollisuus tehdä se. Elikkä toinen nosturi tulee tohon, missä kyllä, niin tota pystyy tarvittaessa sitten tekemään niitä hommia, jos mulla on nosturi käytettynä. Chaseri ja sitten kytkinpaketin hommasin kanssa, niin sitten kun se saapuu ja auto saa tuolla tallista pois, niin otan sen tänne työpaikalle ja tota, täällä saa sitten auton nostettua ja kytkinpaketin sinne vaihdettu. Toivon mukaan vielä ennen sitä ACS, joka tässä kuun loppupuolella. Tänään meni Altoworksin myös kaupaksi, eli kevät on selkeästi tulossa, auto lähti eteenpäin ja siellä pystyy nyt vielä kesärenkailla vielä hyvin ajamaan, kun pääsee päätielle, niin lähti asiakkaalle Lahteen mukaan. Mut joo, se rupeaa aika lailla olemaan työpäivä siinä. Fugaa valmistella myyntiin, siinä onkin muutamia osia, mitä tarvii hoitaa ja sitten saattaa se myyntiriviin asti. Jos joku on kiinnostunut tommosesta Fugasta, niin otahan yhteyttä, katsotaan tarkemmat kuviot sen osalta. Tänään oli ajatus mennä illalla tallin puolelle edistää taas pikkujuttuja. Nyt mä sain valot tehtyä ja katsotaan sitten tallilla, että miten ne valot istuu sinne ja mitä se ilmanotoukko. Tai miltä se nyt näyttää, niin katsotaan sitten yhdessä. No niin, nyt mä oon täällä tallin puolella hetken aikaa vääntänyt ja voitais katsoa, että mitä mä oon nyt saanut aikaiseksi. Tosiaan ajovalot on nyt laitettu paikalleen ja vilkaistaan mitä näyttää. Joo, keula rupeaa olemaan aika lailla niin kuin valmis mallillaan. Tätä kulmaa pitää vielä se sentti, 1,5 senttiä tiputtaa, niin kaikki kulmat on sitten samassa korkeudessa. Mutta vilkaistaan tosta noin. Uudet sivuvilkkuumpiot tähän tuli, koska viime syksynä yksi lensi sitten motorilla pois. Ja siitä nyt näkee, kun on tuo ilmanottoaukko tossa. Ja otetaan vähän tosta taaksepäin. Noin, autohan on nyt likainen, tätä ei ole pesty eikä putsattu mitenkään, niin täällä on kauheat pölyä ja sormenjälkiä täynnä. Mut joo, siinähän on tää ilmanottoaukko nyt valmis, mun mielestä sit tuli oikein tyylikäs, hyvän näköinen. Itse ainakin tykkää ja voi heittää kommenttia, että miltä vaikuttaa ja se rupee olemaan sitten jo done niin sanotusti. Tänne eteen lokareihin laitoin noin listat paikolle, eli ne on kiinni, siltä osin on kaikki mallillaan. Ja niin, se liveri vielä tulee tähän kylkeen sitten. Mä en ole saanut vielä mitään vedosta siitä, että se jää nähtäväksi, että minkälainen siitä tulee. Katsotaan sitä sitten tarkemmin, kun se saadaan tähän ja laitetaan sinne paikalle, että miltä se näyttää. Mutta ai vitsi, mä en malta odottaa, että pääsee jo tien päälle tällä. Tuli välitysmyyntiin tämmönen oikee näpsäkkä Nissan Elgrandi. Tää on tämmönen tila-auto. On kyllä kaikki puoli monipuolinen peli. Tätä valmistellaan myyntiin seuraavaksi ja käytiin asiakkaalta kotipihalta hakemassa tämmönen Honda Stepwagoni. Tähän mä teen valamuutoksen ja hoidetaan rekisteröintikatsastus sitten asiakkaan puolesta. Että tota, semmonen sitten huomenna aamulla heti työn alla. Mut hei, se olisi nyt aika lailla video pullukassa. Mä kiitän erityisen paljon, kun katsoit videon tähänkin asti. Toivon mukaan ensi videolla sitten autojen kanssa ollaan saatu enemmän aikaiseksi ja katsotaan, mikä meininki sitten on. Heittäkää kommenttia kommenttikenttään, jos jäi jotain mieleen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tilauskaa, jos pahitteeksi, niin olette messissä sitten ajan tasalla. 6 videoa tulee ulos. Hei, näkemiin ja nähdään.